Jaha. Tuossa kisaa viikko, hei. Vedetään vähän vetoja ja täällä omilla uudeilla Lappeenrannan vuorilla, jossa mä oon to viimeiset pari vuotta näillä pätkillä tehnyt oikeastaan kisavetoja ja sun muuta. Vähän on vauhtia ja pientä teknillisyyttä ja sit pääsee ajaa tuohon pururadalle tai kovalle pohjalle kuntopolulle vähän sitten lisää. Katsotaan miten tästä nyt oikein lähtee. Pari yövuoroa oli alla, että eilen oli lepopäivä sitten ja pyörä speksauspäivä sitten. Ja ilmoisin itteni sinne e-paikkiin myös. Eli tuplakisa olisi tulossa lauantaina sähkö-SM ja sitten olisi tuo sunnuntaina omilla kauramoottoreilla sitten kisaamista SM:ssä 40. Olen sen kilpailu tekemään mukavasti ilmoittautunut, että sähköstä taitaa olla melkein, onko jopa ennätykset, että ne 60 ylitä oli. Luomussa sitten sielläkin taas olla reippaasti toista sataa. Et ihan hyvä. Jos sitten joku haluaa katsoa, miten viime vuoden Kalpalinnan SM:ssä meni, niin sähkösarjassa, niin sieltä löytyy video. Ainakin sen muistan, että viime vuonna niin katkes ketjut tokaa vikalla pätkällä ja siinä meni tussa tässä Pariisiaan. Jes, jes. Eihän se muuta kuin ihan just lähettää sitten. Eka veto. Tuntupas raskaalta. Hirveet hapotiski. No, jospa se maksas sitten viikonloppuna. Kamerat tuohon noin ja jatketaan vetoja. Thank you.
Ja niin, täällä on vedot vedetty ja 4 vetoa vetäisi ja tää tunti hapokkaalta, mutta katsotaan mitä Stravaakin sanoo, tuossa oli segmentti missä ajoin. Niin. Mut ihan hyvin kulki ja saa vähän kuvattua videot ja katsotaan mitä koneelta sit näyttää. Mutta joo. Käydään vähän läpi tota mun pyörää uutta kilipuria, vaikka siitä nyt on tullut jo videota vähän se, mutta ei varsinaisesti ihan speksiä vielä tullut, että käydään nyt sitä tossa lävite sitten. Eli Devia The Claymore L-koko ja ja mistä se nyt aloittaisi. No aloitetaan siitä vaikka kuiturunko. Ja on niin sanottu high pivotti. Eli se mikä näkyy siinä, niin high pivotti pitäisi jousitus toimii vähän paremmin patikossa, kun ei tuu tuota kammelle pedal kickbackia ja niin poispäin. Ja voisin tälleen nyt viikon koeajojen jälkeen sanoa, että se toimii kyllä. Se on aika pehmeän makuiset on iskut jalkoihin, ettei tunnu jaloissa oikein ollenkaan kuin ajaa tuolla. Mutta mennään vähän myöhemmin tuohon sitten, miltä se itse ajossa tuntuu noin muuta. Mut joo, Öhlinssi, koili, M2, siinä on 3 high comp säätöä, tuo mikä on tuo musta namiskuukkeli, niin siitä säädetään nyt se on niinku keskiasennuksessa niin sanottu mediumissa ja nyt se on sitten jäykimmillään ja softilla mä oon nyt sitä pitänyt. Tää pyöräpys. Ja sininen säätöruuvi on sitten low speedi. Mikä näkyy tuolla. Mennään toiselle puolelle, niin näkyy paremmin. Eli siitä. Sininen low speed komppi ja sitten tuolla tuo kultainen on sitten low speed reboundi. Ja säädöllä on kyllä aika isot merkitys. Tuntuu, että yhden naksun laittaa johonkin suuntaan, niin se muuttuu aika radikaalisti. Esimerkiksi Exti, mikä on tuossa e-storialta levossa mulla, niin siitä tuntuu, että saa aika paljon muuttaa, että jotakin muutoksia tulee, että se on niin hyvä jo valmiiksi laitettu, että ihan pieleen sitä ei tunnu se edes saava. Mut tää on ihan hyvä uusi tuttavuus Öhlinssi. Öhlinssillä en ole ennen ajanut. On ainakin paljon hiljaisempi kuin tuo Exti koeli-iskari. Itse asiassa erittäin paljon hiljaisempi. Jees. 502 paunainen jousi mulla siinä on, että se tuntuu ihan ok. Että ei ole ainakaan mennyt pohjille vielä.
Mut jees, mennään sitten eteenpäin. Satula löysi varastosta Selle Italia. Italia Satula. Se on nyt Satula. Ei siitä se enempää. Ehkä myöhemmin homma jonkun muu. Toimii ainakin toistaiseksi. Ja tangon laitoi Spessun S-Worksi karbonitango tai traverse. Tää mikä niillä on levossa. Levossaan tää tuli itse asiassa. Laita parikin kappaletta on. Heitin tän siihen kiinni ja nyt levossa mulla on alumiinitankot. Siinä on vähän eri backsweepi on, että pikkusen tuntuu ouon makuiselta tuntuu tää alku, mutta nyt siihen tottu taas. 780 on leveys. Ja SQ läpi LK tupi tuntuu erittäin hyviltä, en ole näille ennen ajanut. Tuntuu se vasilit, että voisi ajaa vaikka ilman hanskojakin. Sitten Send Hiti, kahvasuojat. Kahvasuojat on nämä uusi versiot. Ei tarvitse tuota irrottaa tuppia eikä muuta, että pystyy suoraan klämpistä laittaa. On hyvät. Ja samat jarrut onko levossakin, eli Hopentekki 4V4. Niistä ei valittamista. Pientä ilmaisjuttuja ehkä voi olla, että tuonne takajarulle ehkä pitää tehdä, mutta mutta tuntuu aika hyvältä jo nyt valmiiksi. Teho on riittävästi. Rokkari Zeppi 38 Ultimate, tää uusi versio, missä on näitä putterkuppeja. Yllättävän hyvä keulaa. On nyt viikon ajanut, eikä ruvennut menee kovaksi eikä jäykäksi eikä mitään. Että on tukeva, mutta silti on kuitenkin herkkä. Ja säädöilläkin tuntui olevan vaikutusta. Yksi naksu niin vaikutti heti. Ja säätöruuvithan on täällä. Siinä on tuo komppisäädöt. Komppisäädöt on siinä. High speed komppi on tuo isompi ja low speed komppi on tuo pienempi. Kivat naksut on näissä, että selkeästi niinku tuntuu. Ja riipaudi on täällä sitten. Täälläkin on hyvän tuntuiset naksut. Joo, ei sitä ainakaan toistaiseksi mitään, että yllätyy miten hyvä on. Verrattuna siihen vanhaan Zeppi 38, mikä mulle siinä vanhemmassa levossa oli, niin kyllä tää tuntuu niinku olevan astetta parempi tuo. Ei mene kovanmakuiseksi, niin kuin se vanha Zeppi tuntui menevän aika nopeasti kovanmakuiseksi. Tämä tuntuu kestävän ainakin toistaiseksi ihan hyvin kuosessa. Ja hyvä semmoinen keskeolueen pito tuntuu olevan tuossa vaimentimessa. Että ei ole mikään semmoinen notkee keppi. Jarrulevyt otis Rami HS2, 200 milliset. Ne on toiminut ihan jees. Ja etukiekkona mulla on Nymeni EG30 ja niin kuin takanakin alumiini. Kiekot. Konteilla mennään, jos niitä saa vaan jostakin. Kryptotaali frontti supersofti downhilli on eessä. Tää on viime vuoden rengas. Eli on vähän kulunut, kun ei niitä oikein tunnu saavan mistään. Itse asiassa tänään just vasta tilasin tota discountista löysin. Tuli tullut varastoon niitä. Ne heti pystin kaksi tilauksia, että toivottavasti tulee. Mutta ei se varmaan nyt viikonlopun kisaa kerkeä. Jees, Spessun tuo pulloteline, jossa on tuo multituuli, se on loistava. Ohjaamosta vielä sen verran, että Purk teki 42,5 millinen stemmi on siinä. Tuntuu ihan jees stemmiltä. Ja sitten ohjaan laakerina mulla on Gain Creek Forti 40. En ole enää ajanut sillä, tuntuu aika hyvältä. Hyvältä stemmiltä, tai siis ohjaanlaakerilta. Ja stemmikin tuntuu hyvältä. Joo, mennään tuohon dropperiin vaikka sitten. Dropperi on PNV Loomi dropperi. 200 millinen hissitolppa. Ja niin kuin näette, niin se on vajirivetoinen. Vajirivetoinen on, että
ihan jees, ihan hyvän tuntunen on tää. Vaikka vähän näyttää kyllä aika paljon antaa jostakin periksi. Sehän pitää kiristää. Joo. Tää rupee varmaan kohta sitamaan vettä. Mut joo, käydään lävite lisää. Uniten 165 milliset alumiinikammet. Brittiläiset. On ihan siistin näköiset, mutta koneistetun näköiset. Koneistetun näköiset ja sitten Crankin Protorsi Mallet E Longspindeli lukkopolokimet. Ja mitäs muuta? No kiekot käytiinkin lävite, täys 29 tää siis on. Synotaali kuivankelin rengas, mulla nyt on takana supersofti downhill seos. Sekin, että vähän on matalampi tuo keskinappula, mutta sivunappula on ihan kohtuu hyvä. Tuntuu ihan hyvin rullaava. Ja sitten vaihteistona mulla on X01 vaijeri. Vaijerivaihteisto ja X01 vipu. Ja tämä kuori tästä, mikä menee ton kautta ja tosta tulee yli, niin se oli ihan aika vaikea laittaa. Yritin 5 mm vaijerilla laittaa sitä, mutta se ei mennyt, koska se oli niin ahas tää kumitutti täällä molemmassa päässä, niin sitten piti 4 mm kuoret käydä hakemassa ja sain mä sen laitettua silloin ekana päivänä, kun kasasin tän ja nyt siinä itseasiassa on toijat SRAMin vaijerit sitten, että silloin oli Shimanon vaijerit. Ja uuden kasetin kävi hakemassa viime tai eile, kun oli niitä vaihteisto-ongelmia oli ja sitten kaikenlaista pientä säätöä oli tota, ja loppujen lopuksi sitten yksi ongelma kerrallaan rupesi ratkeamaan. Tuonne piti laittaa tuonne, jos tää nyt tarkentas. Tänne piti laittaa rattaa ja ton bottom bracketin väliin piti laittaa 92 mm spacerin, rupes 12 pykälälle menemään. 12 pykälälle rupes menemään sitten ja sitten kun se rupes menee 12 vaihteiselle, niin sitten rupes vähän hommat selviämään sen jälkeen sitten, että en tiedä nyt oliko sitten tuo uusi pakka, mikä teki tehtävänsä sitten, että sai sen tota menemään paremmaksi sitten vai aksilla se koiti sitä ja oli periaatteessa sama se tuppi oli, mutta oli eri pakka oli siinä, että vaikea sanoa nyt, että oliko se aksissa jotain sitten vai siinä pakassa kuitenkin sitten. Mutta osaksi se tässä aksissa, kun tässä vaijeri X01 on niin vähän jäykempi tuo kytki ja sitten vaijeri kiristää sitä ehkä vähän vielä lisää, niin se on silleen parempi. Eikä tossa nyt kun rupesi tottua ajaamiseen siihen, niin tottua ajaamaan, niin se on erittäin hyvä vaihteisto sekin. Tuo high pivotti on kyllä vähän äänekkäämpi ja verrattuna normaali tuohon linkusto pyörii tai missä ei high pivotti nyt oo. Eli se on pieni miinus siinä. Mutta ja sit tosi tarkkaan noista säädöistä, mutta on vielä tarkempi kuin normaalista ehkä niinku vaihteistosäädöistä, että se pitää olla just eikä melkein, että se toimii. Mutta toisaalta kun tämä itse rakentelin, niin sit siinä oli kiva kyllä sitten saa sitä tehtyä ja laittaa kuntoon sitä
Joo. Mut kyllä se toimii. Kyllä tuo, on niinku kisapyörä. Kisapyörältä tuntuu. Et se ei ole mikään sohvaa ajaa, mut sit se on tarpeeksi, se on leikkisää kuitenkin, että sä pystyt hyppimään ja pomppimaan esteiden ylite sillä. Ja se, että odotin ehkä, että tuo high pivot olisi ollut ehkä enemmän semmonen, vielä enemmän semmonen taikamattomaisempi. Mutta tää on vähän ehkä semmoset parhaat puolet kummastakin puolta, ainakin toistaiseksi. En mä tiedä, rupeeko tuossa tähän mainittu, että tässä on linkustossa ja sitten noissa idlerissä, eli tuossa ylärattaassa, niin siellä on aika vankat nuo suojat laakereille, että me likaa sinne ja pitäisi kestää paremmin, niin on ainakin sanottu, että se olisi vähän niin kuin pikkusen tahmeempi alku ja niin kuin se vähän asettuu. Mä en huomannut mitään ajossa ainakaan, että jotenkin tahmea on sitten. Hyvin nielee pattia. Pattia kyllä. Mut joo. Painohan sillä nyt olisi joku 15-8 ehkä. Saattaa se nyt olla, kun on kahvasuojaa ja noita, niin varmaan 16 lähellä sitten. Mutta. Joo. Semmosta. Mut sunnuntaina sillä kisataan, hei. Lauantaina ajetaan sähkö. Sähköä mulla nyt tulee varmaan vasta tällä viikolla kuntoon, kun siinä oli tuo takaharukasta löytyi murtuma. Semmoisesta paikasta, mitä nyt ei normaalisti niin ei pysty katsomaan, että pitää purkaa koko takaharukka. Meni takuuseen ja uusi takaharukkaa siellä. Että siellä niin saa senkin kuntoon. Sillä nyt ei ole tullut ajettuakaan sitten, että tämä on ollut ainoa pyörä sitten. Mut katsotaan, miten ukoon käy. Lauantaina sähkö SM Kalpalinnassa. Sitten sunnuntaina sitten luomu enduro sitten tällä Deviatella. Voihan se vähän hapokasta olla. Sunnuntaina varmaan jalka ihan on mitä tuoreimmillaan, mutta mennään ajamaan, nauttimaan kisasta. Muutama päivä vielä tässä näin, niin pääsee kisakaus alkuun, hei. Jees. Eikä siihen. Näin tunnelmiin ja palataan varmaan sitten loppuviikosta asiaan. Se on moro.